Ihanat rakkaat Radio Finlandian kuuntelijat. Tervetuloa jälleen seuraamaan Yritysmaailman ohjelmasarjaa. Meillä on nyt tässä joulun alla niin aika semmoinen ajankohtainen aihe monille meille burnout ja stressaantuneille ja muutenkin elämänhallinnan menettäneille yrittäjärammoille, niin hyvinvoinnin lähettiläs Riikka Lahtinen kertomassa, että miten me nyt saat päästä taas elämässä jotenkin edes raiteille ja minkälaisia ravintoaineita ja miten meidän pitäisi kuntoilla ja kuinka ylipäätään niin kuin mieltä ja kehoa yhdessä hallitaan. Ja mun nimihän on Irina Viitala ja studiossa täällä Riikka Lahtinen. Sun firman nimi on Nature Fit PT. Kyllä. Mitä kaikkea? Joo, Nature Fit PT hän sisältää personal trainer-palveluita ja ylipäätänsä hyvinvointiin liittyvät palvelut kokonaisvaltaisesti. Ja oikeastaan semmoinen hyvä lause, mikä kuvastaa tätä Nature Fit PT:tä, on vahvemmaksi, kiinteämmäksi, jaksavammaksi, luonnollisin keinoin. Koska mulle se on ne luonnolliset keinot on se kaiken A ja O, niin kuin tuossa nimessäkin tulee se esille. Joo, että epäluonnollisesti ei olla luonnollisia. Joo, ei mitään synteettisiä pillereitä tarvitse vetää. Niin, mutta ei ole mitään, mutta onko hyvinvointiin, siihen ei välttämättä ole mitään ihan pikaratkaisua, tai just jotain, mikä pillere ei toimi ja nappua. Joo, ei mutta ei se myöskään ole mitään sellaista ihmetiedettäkään, että moni aina käsittää, että hyvinvointiin vaadittaisiin sitten aivan älytön monen tunnin setti päivällä asioita, pitkä lista, mutta hyvin yksinkertaisillakin asioilla pääsee oikeasti niin kuin jo parempaan vointiin. Joo, toi onkin aika hyvä, että useinhan se on se, että me saadaan jonkinnäköinen kiireiseen elämään, niin tietynlainen rytmi, että miten me huoletaan meidän kehoa ja, kyllä, ja mieltä. Ja siihen otetaankin tänään nyt vähän vinkkejä, että kaikki me, jotka ollaan vähän kehäraakia tässä loppuvuoteen mentäessä, niin kaikki nyt kuulolle, että saadaan hyvinvointia, vinkkejä ja motivaatiota. Mutta Riikka, sä oot täällä Fuengirolassa. Joo. Mikä on tänne tuon? Oikeastaan varmaan lämpö, aurinko, se aurinkoenergia ja sitten semmoinen lapsuuden haave siitä, että mä joskus lapsena jo sanoin, että mä tuun joskus asumaan lämpimässä maissa tai lämpimässä maassa. Sitten vaan yhtäkkiä vuosia vierähti ja piti tähän ikään asti elää, että tämä sitten toteutui, mutta myytiin Suomessa kaikki. Tosiaan olin niin kuin pitkän linjan yrittäjä Suomessa ja sitten myytiin ihan kaikki. Tultiin matkalaukkujen kanssa, perheen kanssa tänne. Joo, että sieltä yli hän oli sulla paikka. Joo, se oli viimeisin paikka, että Helsingistä muutin noin 13 vuotta sitten pohjoiseen, kun löysin nykyisen mieheni. Ja sitten me löydettiin semmoinen vanha koulu Yli-I:stä ihan metsän keskeltä, että halusin oikein tosissaan kokea semmoisen lande-elämän. No miltä se tuntui? No hyvältähän se tuntui silloin. Sehän oli ihan tarkoituksenmukainen juttu, että halusi vähän erilaisia juttuja kokea. Mutta sitten aikansa kutakin, että kyllähän se vuosien saatossa mä tulin huomaamaan sen, että on se ehkä mulle kuitenkin tällaiselle aika energiselle tyypille ja kuitenkin sosiaaliselle ihmiselle, niin oli se sitten aika tehdä muutoksia. Että niin tuntuiko susta siltä, että sä asuisit vähän niin kuin metsän keskellä? Joo, se ei vaan tuntunut, vaan kun sitä oikeasti asui. Se oli ihan fakta. Niin, että sä huomasit sillä, että ei. Tämä joo, on vähän se niin kuin rupesi tuntua, mutta ei se, niin. En mä sano, että se oli niin kuin huono juttu asua siellä, vaan se, että kun 12 vuotta siinä meni, niin sitten halusi taas muutosta. Mm. Että oikeastaan se, että kaikkea hyväähän siellä oli. Niin. Ja tuntui silloin hyvältä, mutta sitten tuli se olo, että ei tämä ehkä ole loppuelämän paikka. Niin. Miten sinusta tuntuu, että onko se hyvinvointia helpompi ylläpitää? Tämä ehkä vähän voi olla, että se ymmärrät liian laajasti, mutta jos ajattelet tälleen niin amatööriliikkujan kannalta, niin et miten se muuttuu se hyvinvoinnin ylläpitäminen, jos olet siellä Suomessa metsän keskellä tai et, mutta siellä kuitenkin vähän kylmässä versus sitten täällä meillä auringon alla? No, voisi sanoa sen, että aurinkohan on meidän pääasiallinen energian lähde. Mm. Ja kyllä sen niin kuin huomaa, että täällä ihmiset on energisempiä ja huomaa itsestäkin, että täällä on helpompi aamulla toteuttaa esimerkiksi, jos on semmoinen aamuliikunnallinen ihminen, niin aamulla esimerkiksi ihan tekee mieli lähteä sinne, kun herää siihen auringon nousuun. Mm. Ja huomaa esimerkiksi Suomessa sen, että ihmiset on väsyneempiä talvikautena. Mutta siihen löytyy tosi paljon hyviä vinkkejä sitten myös. Ja sitten yksi, mikä mulle on aina mitä mä yritän asiakkaille sanoa, että jos me halutaan elää luonnon rytmin mukaan, niin miksi meidän täytyisi suoriutua älyttömän
hyvin silloin talvikautena, koska silloinhan, kun ollaan pimeässä, niin silloin meidän pitäisi olla armollisempia itsellemme, eikä patistaa just silloin niitä täysiä voimia irti itsestään, koska se on luonnollinen tapa siellä silloin niin kuin olisi rauhoittua. Niin. Mutta tämä on niin kuin yritysmaailmassakin, mä oon huomannut sen, että loppuvuotta kohti kaikki vielä viimeiset mehut. Joo, että kaikki puristetaan. Maailma on pakko saada valmiiksi. Joo. Ihan pakko. Joo. Niin, mutta miten sitten, niin sä vedät verkkovalmennuksia, että sun oppiin pääsee, olit sä sitten edelleen siellä Yli-Iissä tai sitten joo. Täällä? Mulla on oikeastaan toi, niin kuin tosi laaja toi palvelun tarjonta. Elikkä verkkovalmennukset on yksi iso juttu, elikkä sä voit nimenomaan, sen mä ajattelin sen takia oikeastaan ruveta tekemään niitä, koska on paljon ihmisiä, nyt kun tutustu tuolla maalla tällaiseen asiaan, että ei olekaan yhtäkkiä palvelut lähellä, niin sä voit tehdä sitten kotona siellä kotiolohuoneessa, kun ostat sen verkkovalmennuksen. Mulla on hirveästi laajasti niitä, eli tällä hetkellä mulla on joogaverkkovalmennus ja sitten on tämmöinen niin kuin kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin vähän painonhallintaan painottuva verkkovalmennus. Mutta sitten mulla on yksi palvelu, mikä on etävalmennus, eli silloinhan jos haluaa ihan henkilökohtaista valmennusta, eli ne räätälöidään silloin vain juuri sun tarpeisiin, niin mulla on esimerkiksi tälläkin hetkellä Suomesta paljon etäasiakkaita, eli mä ohjaan heitä täällä ja mä teen heille ihan henkilökohtaiset videot, jumppavideot, tai sitten jos joku on jo orientoitunut käymään kuntosalilla, niin sitten me käydään niin kuin verkon välityksellä niitä liikkeitä läpi, ja se on nykypäivää. Joo, onko teillä sitä välineenä, niin käytti sitä sekä niin kuin kirjallista viestintää että sitten videoneuvotteluita? Joo, siellä on sekä että. Eli se aina menee sen asiakkaan tarpeen mukaan, että miten asiakas haluaa. Et jotkut ei ole kauhean halukkaita niihin keskusteluihin muuta kuin esimerkiksi sähköpostitse, niin silloin Joo. Me tehdään semmoinen sopimus. Jotkut haluaa olla ihan, että nähdäänkin toisemme, niin silloin me ollaan videokeskustelussa. Ja sitten joillekin riittää puhelu, että mulla ei ole mitään valmista konseptia, vaan se on aina asiakkaan tarpeiden niin kuin mukaan tehdään se paketti. Miten saadaan sillä asiakkaalle semmoinen olo, että se koko se paketti niin kuin on juuri hänelle ja hänen näköön. Niin justiinsa. Minkälainen keskimäärin tai minkä oloinen on sun asiakas? No sanotaanko, että tällä hetkellä mulla varmaan suurin osa on ihan painohallinta-asiakkaita, koska varmaan se, että kun markkinointi on aika paljon nyt siihen, niin kuin on panostanut siihen markkinointiin, niin toki silloinhan se monesti sitten on näin. Ja sitten se on niin lähellä sydäntä mulla toi kuitenkin tämä painohallinta-asia, että siihen liittyy niin monta seikkaa, että se ei tarkoita pelkästään sitä, että laihdutetaan äkkiä ja nopeasti, vaan juuri se, että kun me ruvetaan elää terveellisesti, se on hyvin laaja käsite toi terveellisesti, mutta se, että kun ruvetaan niin kuin ottaa oikeita komponentteja sinne elämään, niin silloin paino rupeaa vääjäämättä muuttuu optimaaliseksi. Ja se tarkoittaa myös aliravittuja tai niin kuin esimerkiksi tämmöisiä, ketkä on niin kuin ylilaihoja. Ei se ei aina ole just niin päin, että pitäisi sitä painoa laskea. Tai sitten, että pitäisi olla ihmisen jossain ihme niin kuin missin mitoissa, vaan se, että energisyys yleensä kasvaa, jos on paljonkin ylipainoa, että jos saadaan edes vähän sitä pois, niin yleensä se vaikuttaa niin moneen asiaan sillä hyvinvoinnin tasolla, yleisen jaksamiseen. Ja koska silloin sä syöt myös tiettyjä ruoka-aineita, joka vaikuttaa sun energiatasoihin, joten sun liikunnan ilo kasvaa, ja se on niin kuin yksi semmoinen, mikä sitten aina kaikki asiat ruokkii toisiaan. Niin. No jos ajatellaan tämmöinen tapaus, että kaikki on vähän retuperällä, että jotenkin se elämä on lipsahtanut siihen, että tulee syötyä väärin, ei tule liikuttua ja energiat on poissa ja olut on kädessä ja tupakkaa palaa, että kaikki koko setti. Mistä lähtee liikkeelle? Onko se niin, että pystyykö semmoisen ison elämänmuutoksen tekemään kerralla vai onko se niin kuin tipottaa vai mitä? Mikä on se, jos ajattelet ihan, että nyt ollaan niin kuin huonossa jamassa? Mistä Joo. lähdetään? Toki meitä ihmisiä on erilaisia. Jotkut haluaa heti tosi ison muutoksen, mutta mä yleensä toppuuttelen aina sellaisiakin tyyppejä, että ei kannata, koska mä aina, niin mun niin kuin tavallaan se, miten mä opetan, niin se perustuu aina siihen, että se jäisi niin kuin loppuelämän jutuksi. Niin jos sä teet yhtäkkiä kaiken, niin en tiedä monta ihmistä, kuka olisi siinä sitten onnistunut. Eli saata se motivaatio säilymään. Eli me lähdetään purkaa hyvin pienistä asioista sitä. Ja kun muutosta lähtee yleensä tulee myös heti, eli se motivaatio siinä matkalla kasvaa kyllä nopeasti. Ja oikeastaan se, että mä lähden yleensä purkaa sellaisista asioista, se riippuu niin siitä ihmisestä, niin sellaisista asioista, mitä koetaan, että olisi sillä helpoin tehdä se muutos.
eli siitä helpoimmasta, minkä se kokee, että tuohon mä pystyisin. Ja ne kaikki lähtee aina siitä keskustelusta asiakkaan kanssa, eli siihenkään ei ole mitään valmista kaavaa, vaan meillä on yleensä pitkät keskustelut aina asiakkaan kanssa. Kaksi ensimmäistä tapaamistakin voi olla pelkkää keskustelua, että mä pääsen niin syvälle sen asiakkaan ihan kaikesta. Niin, se vaatii ilmeisesti jonkinlaista empatiakykyä, että se ei varmaan, niin kuin jos mä olisin hyvinvoinnin valmentaja, niin mä olisin sillä, että eikö sä nyt tajua, että nyt se tupakka pois ja nyt loppuu se oluen juonti ja lopeta toi syöminen, että eikö sä nyt ymmärrä? Joo. No, voisiko olla, että mulle varmaan hirveästi olisi asiakkaita? No en mä tiedä. Sitten semmoiset tietynlaiset masokistit, ketkä tykkää piiskaamisesta oikein kunnolla, niin sitä tiedäkään. Eikä tästä uusi ura urkene. Mutta joo, jätetään nämä hyvinvoinnin hommat niin sun haltuun. Ne tuntuu, että ne on sulla hienosti kantimissa. Mutta me ollaan tuossa yritysmaailmassa, niin otetaan oikein semmoinen, että nyt semmoinen, en nyt tiedä, että mihin nyt viittaisin, mutta jos otetaan vaikka semmoinen yrittäjä, vaikka niin kuin nainen, semmoisessa varhaiskeski-iässä, ihan ei ole nyt viimeinen puoli vuotta, on ehkä vähän ollut liian kiireistä, unet on jäänyt vähän vähiin, tulee vähän syötyä ehkä liikaa ravintolassa ja sitten se liikuntakin, niin kyllä sitä on, mutta se on jäänyt pikkasen sillä lailla, että voisi ehkä enemmänkin pyöriä tuolla pasella juoksemassa. Niin mistä se aika revitään ja miten saisi semmoisen niin kuin hyvän rytmin elämään? Ihan ystävän puolesta kyselen. Joo, no mä lähtisin ihan ensiksi just kartoittaa sen hänen almanakan, että mikä tekee sen, että siellä on se ruuhka siellä almanakassa. Mm. Sitten lähdetään katsoa sinne, että kuinka paljon siellä on niin kuin oikeasti ihan semmoisia 5 minuutin pätkiä. Okei. Okay. Eli jos me otetaan joka päivälle vaikka semmoinen 5 minuutin juttu, se on muuten uskomattomia tuloksia, mitä tulee 5 minuuttia päivässä. Joo. Mä saatan tehdä sellaiselle tosi kiireelle bisnesihmisille tai sitten just tällaisille, ketkä on yksinkertaisesti vaan niin jo laiskistunut niin sanotusti sinne. Ja silti yleensä moni ihminen, kuka on niin kuin moni sohvaperuna niin sanotustikin, niin, ja paljon TV:tä katsova ihminen, niin nehän on tosi kiireisiä. Mm. Ne saattaa sanoa, että mulla on tosi kiireinen almanakka. Että monesti ihan kiireisellä yrittäjällä on monesti enemmän aikaa, kun se osaa handlata vähän almanakkaansa. Niin, ai. Mä voisin handlata ja sitä voisin kokeilla, se olisi polttaessa. Joo, mutta just se, että lähdetään tosiaan katsoa semmoinen 5 minuutin rakoja sellaiselle kiireelliselle ihmiselle. Okay. Ja sitten katsotaan siellä vähän sitä psykologista puolta, että mitkä elämässä oikeasti on niitä tärkeitä asioita. Että voisiko sieltä jonkun asian karsia ja vaihtaa johonkin terveellisempään juttuun, mutta sen pitää olla tosi tarkasti katsottu sille asiakkaalle niin, että se terveellinen ei tunnu siltä, että ei toi on mun juttu. Siis että sinne otetaan tosi varovasti niitä juttuja, mutta 5 minuuttia. Laitetaan sinne 5 minuutin juttuja ja sitten kun energiataso tulee, se alkaa kasvaa vääjäämättä, niin sitten sinne lisätään 1 minuutti lisää. Sitten siitä tuleekin jostain asiasta jo tapa. Joo. Ja tälleen se niin kuin lähtee. Niin, no toihan sopii tietysti niin kuin minuuttipeli ihmisille, että on minuuttipeli. On. Ja joskus ei välttämättä tarvitse almanakkaan laittaa mitään. Mm. Eli me lähdetään vaihtamaan vaan katsoa ruokavalioon ensiksi. Niin. Ja sitten kun me ruvetaan laittamaan ruokavalioon kuntoon, niin silloin huomaakin, että ne energiatasot kasvaa. Ja tiedätkö mitä? Päivään tulee oikeasti, kun energiatasot kasvaa, niin päivään tulee lisää pituutta. Niin. Se sä oot nopeampi, sä teet aktiivisemmin ne asiat, sä teet niinku tehokkaammin. Pelkällä ruokavalion muutoksella jo. Saadaan niin sanotusti lisätunteja viikkoa. Kyllä, kyllä, joo. Mä oon itse ravintolissa naisia, että mä en ole ilman ravintolisia enää ikinä elämässäni, että ne on kyllä aina tukena matkalla. Onko sulla jotain semmosia sitten ruokavalion lisäksi, niin jotain tiettyjä esimerkiksi ravintolisia tai jotain, mihin sä neuvot ihmisiä? On. Et mä en pakota koskaan, että se ei ole semmoinen ihan ehdoton juttu, että mä nyt sanon, että hei, jos tuut mun valmennukseen, niin sun on pakko ottaa nämä purkit. Niin. Ei, mutta ei kukaan ole oikeastaan melkein ikinä muistaakseni jättänyt ottamatta, koska kun sä perustelet sen hyvin. Mm. Esimerkiksi yksi on magneesiumi. Magneesiumi on tosi tärkeä, että sitähän me ei niinku nykypäivänä oikein sieltä ravinnosta saada. Elikkä se on tosi tärkeä elektrolyytti. Ja sit omega on toinen, elikkä just niinku meidän aivotoiminnalle. Mm. Jopa kaikki tämmöiset Alzheimer-muistisairausjutut, ne on paljon tutkimuksia, että niin kuin omegan puute on yksi niitä isoja syitä. Kyllä. Ja aivoille ne rasvahapot on ylipäätänsä ihan sairaan tärkeitä. Niin ne omega-3 puute on tiedemiesten mukaan suurimmalla osalla ihmisistä. Joo, ja kyllä se, mä ainakin huomaan itse sen, että omegan käytössä, että jos se jää pois, niin kyllä sitä aivotoimintakin heti vähän sumenee. Joo, se sumenee. Se on se aivosumu. Joo, kyllä. Ai se on niin se. Joo. Ja sitten on en yksi halua niin... kokeilla, mitä se on. Niin. Sitten yksi, mikä on niin tietysti Suomessa varsinkin, on se D-vitamiinin
puutos on aika monilla. Ja sitten se, minkä mä niinku ehdottomasti kyllä niinku suosin, että ottaa niitä laadukkaita. Sitten jos ruvetaan purkista ottaa, että monet luontaistuotekaupat, niin siellä on purkkia, purkin perä ja apteekeissa, mutta siellä on paljon synteettisiä aineita mukana. Eli mahdollisimman niinku luonnonläheisiä, että sinne ei ole sekoitettu sitä synteettistä sontaa mukaan. Kyllä, just näin. Koska meidän solut ei tunnista niitä ravinnoksi. Niin. Silloin kun ne on niinku aitoa ruokaa puristettu, niin silloin päästään niinku pitkälle. Kyllä. Ja oikeasti ne tehot sitten saadaan sinne kehoon. Niin. No mites nyt sitten pääsee sun oppilaaksi, jos oikein niinku raapii ovella? Sillä tavalla, että nettisivuilta voi katsoa nimenomaan yhteystietoja, että voi ottaa sähköpostitse yhteyttä. Ja tavataan tätä vielä sun nettisivuosesta. Joo, naturefit.pt, www.naturefit.pt.com. Siellä se valmentaja on. Siellä se valmentaja on, toi paljon hyvä. Ja sitten on tietysti Facebook on myös, sieltä voi Messengerin kautta ottaa. Ja ihan soitto. Yksi soitto riittää ihan parempaa soitto, koska se ensimmäinen keskustelu on aina ilmainen, että me sovitaan, kun asiakas ottaa yhteyttä, niin me sovitaan tapaaminen. Se on puolesta tunnista tuntiin, me istutaan alas ja me mietitään, että mitä mulla olisi tarjota sille asiakkaalle. Ja mä kaivan, että asiakkaan ei tarvitse olla kauhean tietoinen edes niistä omista. Monen asiakas ei nimittäin edes tiedä, se voi vaan ylipäätänsä huonosti, niin mun tehtävä on kaivaa siltä vähän se, että Mitä se on vailla, että me saatais se elämä niinku parempaan kuosiin. Joo. Niin se perustuu just siihen sit se keskustelu, että me etsitään niitä juttuja, että mihin me lähdetään. Niin. Ja sitten mä tarjoan siinä vaihtoehtoja, että lähdetäänkö hyvin pienesti tai otetaanko vähän isompi juttu heti. Ja sitten asiakas voi sitten valita, että millä. Ja sitten jos asiakas ei halua mitään, niin sekin käy. Eli niin. Se on ilmainen keskustelu joka tapauksessa ja mä en siitä loukkaannu, jos sitten siitä lähdetään ilman sopparia. Niin. No. Monillahan on se hirveä pelko ottaa yhteyttä, kun ne ajattelee, että jos mä joudun jotain ostaa. Niin, aivan. Pakko ei ole. Pakko ei ole tässä maailmassa mitään muut kuin se yksi juttu. Niin. Se on vähän myöhemmin. Just näin. Niin. Mutta jos ajatellaan nyt tämmöisiä käsitteitä, niin kuin PT. PT aika usein niin käsitetään personal traineriksi, joka juoksee sun perässä kadulla, niin puukon kanssa. Ei kun se oli eri juttu, kun siis personal traineri on siis se, joka tulee sulle kuntosalille mukaan ja sanoo, että teet tuota liikettä 50 kertaa. Joo, tai opettaa niitä pelkkiä kuntosaliliikkeitä. Niin, mutta se, että sulla on enemmän sitten se, että sä oot kokonaisvaltainen. Voidaanko silti puhua PT:stä? Personal trainer. No mun mielestä voi. Et sen takia mä toi nimi on Naturefit PT, mutta kun se PT on ihan kiva juttu siellä kuitenkin, koska mä teen myös kuntosalivalmennusta. Mutta siis se, että mun mielestä personal trainer, jos sä ajattelet sitä, mikä se on, se on henkilökohtainen valmentaja. Kyllä. Niin sehän ei silloin mun mielestä rajaa mitään. Elikkä hyvinvointivalmentaja. Mä sanon oikeastaan itteeni nimenomaan niin kuin luonnollisen liikkeen ja ravinnon valmentajaksi, hyvinvointivalmentajaksi. Ja mun sydäntä lähellä on nimenomaan mitä niin kuin ihminen on alkukantaisesti tottunut tekemään, että mihin me ollaan niin sanotusti luotu, millaisiin liikkeisiin. No millaisiin liikkeisiin? No yhdet tosi tärkeäthän on nimenomaan, että kaikkien ihmisten pitäisi päästä kyykkyyn, syväkyykkyyn ja sitten roikkua ja kiipeillä. Se on ihan semmoiset perus. Ja jos sä katsot pientä lasta, vauvaa tai semmoista just, joka on niin kuin oppinut, niin sehän lähtee sieltä ihan sieltä lattiatasosta, niin se tekee nimenomaan se siellä vähän konttaa. Sitten se on siellä kyykkyasennossa, kun se leikkii. Ja sitten kun ne vähän kasvaa vielä isommaksi, ne rupeaa roikkumaan ja kiipeilee joka paikkaan. Joo. Ja sitten vanhemmat sanoo, että älä tee noin. Niin, justiin. Ja kieltää tavallaan sitä luonnollista tapaa, miten meidän kuuluisi liikkua. Että... Eli nyt siis kaikki voitaisiin joulun aikaa testaa omaa kuntoonsa, että pääseekö ne sinne kyykkyyn ja pääseekö ne niin kiipeämään kuuseen? Ei tarvi osata kiivetä kuuseen, mutta esimerkiksi voi kokeilla joskus, jos kehtaa, niin esimerkiksi jos on joku ylämäki, niin menee oikeasti vähän niin kuin kontalleen ja konttaa sitä ylämäkeä. Okei. Että tavallaan kiipeäminen voi olla hyvin mietoakin, että ei sen tarvitse heti olla, että osaa kiivetä jonnekin pystysuoraan pylvääseen. Mä en tiedä, onko tämä ihan huuhaa juttu, mutta mä oon jostain lukenut niin, että kun sä roikut sun käsillä, ja sit jos sä meet sun heikomman käden varaan, mikä mulla on vasen esimerkiksi, jos sä sillä yhdellä kädellä roikut kun hetken aikaa, niin sit on lihaskunto ja kaikki muukin kunto, niin peli on menetetty. Onko se niin? Pystyykö mittaamaan jotenkin sillä tavalla niin sun lihaskuntoa? Kestävyyttä. Siis roikkumalla yhden? Roikkumalla, joo. No periaatteessa tiettyjä juttuja, mutta eihän se kerro vielä juurikaan.
Joo. Hirveästi siitä kokonaisvaltaisesta. Huuhaa juttu. Joo, mä kokeilen sitä puuhun kiipeämistä. Joo. Joo. Mutta sitten just se, että se PT tarkoittaa myös niin kuin mun kohdalla sitä, että siellä on nimenomaan on se ravinto, uni, palautuminen ja yksi mikä ihan sikatärkeä, liikkuvuus. Mm. Että mä oon tämmönen faskioista aina puhun, eli tästä meidän niin kuin lihaskalvosta, no faskia käsittää muutakin kuin lihaskalvon, mutta joo, me ollaan täynnä sitä faskiaa, sisäelimet on täynnä sitä. Ja yleensä se faskia lähtee jumittumaan. 5 minuutin istuminen niin alkaa jo jähmettää paikalleen. Aha, vai niin. Ja meidän energiatasot itse asiassa siitä, silloin kun on jumitilainen, se laskee myös meidän energiatasoja. Mm. Tasapaino aisti heikkenee silloin kun faskiat on jumissa, se vaikuttaa niin moneen asiaan. Sanoinko me jo uni? Sanoin varmasti. Mm. Ja sitten toi stressin hallinta. Se on kans yksi lähellä mun sydäntä, eli se personal trainer käsittää mulla näin niin kuin laajoja joo juttuja. Sitten mä oon myös kuntosalivalmentaja toki, että mä vien sinne kuntosalille aika monenkin ihmisen, mutta sinne ei ole pakko mennä. Eli me voidaan tehdä kotijumppavideot ja lähteä hyvin esimerkiksi vaan jollain 4 liikkeellä, että teen nämä 4 liikettä vaikka 3 kertaa viikossa, niin käydään sen niin kuin hyvin teknisesti läpi sitten. Niin justiin, ja sitten tietyt liikkuvuusjutut. Joo. Ja mä aloitan aina niillä liikkuvuusjutuilla. Niin. Eli me ei välttämättä lähdetä vielä tekemään voimajuttuja ollenkaan. Et ensiksi meidän pitää saada liikkuvuus kuntoon ennen kuin me lähdetään sitä voimaa treenaamaan. Ja sitten siihen hyvät ruuat päälle, niin bot. Joo, toki. Uusi ihminen susta tulee. Joo. Ja ne uudet ruuat ei oikeasti tarkoita, että sun täytyy kaikkea muuttaa niin siellä, vaan tehdään niitä semmoisia pieniä parempia valintoja niihin kaikista pahimpiin juttuihin. Niin, aivan. Nostan tuosta vielä yhden, siis liikkumisen tärkeys, että ylipäätään kun tehdään paljon istumistyötä, että esimerkiksi tässäkin kun nyt istutaan, niin pitäisikö meidän kohta vähän liikkua, että voisitko näyttää jotain esimerkkiä, että minkälaisia, erityisesti jos ajatellaan istumatyöntekijöitä, että mitä siinä päivän mittaan voisi jotain pikkujuttuja työlomassa tehdä? Joo, mullahan on, Suomessa mä tein jonkun verran nimenomaan tein näitä yrittäjille tällaisia valmennuksia. Eli jos lähdetään semmoisiin niin kuin hyvin yksinkertaisiin ja pieniin juttuihin, mikä kannattaisi esimerkiksi tehdä 1–1.5 tunnin välein. Mm. Eli varttia pidempään ei kannattaisi paikallaan istua ensinnäkään. Et jos ei muuta, niin nousee vaikka seisomaan ja nostaa sen, että jos vaan on mahdollista, niin laittaa tietokoneen jonnekin korkeammalle tasolle. Ja toinen juttu on sitten se, että koska meillä on aina kädet edessä, ei tarvitse olla edes toimistotyöntekijä, kun se voi olla ylipäätänsä ihmiset pitää, vaikka ne tekisi mitä, niin yleensä kädet on aina edessä, että harva työskentelee tälleen kädet takana. Niin, joten kokeiltu. Se, mitä meidän pitäisi saada, niin meillä hartiat on yleensä jumissa, niin rintaranka on niin kuin supistuneessa tilassa, niin on ihan tämä perus hartioiden pyöritys ja kädet auki taakse ja sitten pyöristys eteen, eli tätä pumppaavaa liikettä. Ja sitten hengitys mukaan niin, että sä hengität sisään ja ulos. Ja yksi mikä on kans sellainen, mitä sä voit tehdä ihan, yksi muuten mitä niin mä suosittelen, niin tonkin tekee, että nouset aina seisomaan. Koska silloin kun me ollaan istumatöissä, niin meillä on lonkan koukistajat lyhentyneessä tilassa, niin aina kun sä teet sen pikku taukojumpan, niin se ei vie kuin minuutin, kun sä nouset seisoo ja sitten sä jumppaat. Noniin, näitä näytös melkein näköradion katsojille ja sitten vielä sitten selostus päälle niin kuuntelijoille. Elikkä sieltä penkistä ylös ja sitten vaan auki ja kiinni. Kädet. Joo. Mutta sitten yksi hyvä juttu on se, että jos on paljon näitä niskahartiasärkyjä, niin täältä rintalastasta niin tekee pientä hierontaa tänne. Elikkä siitä keskeltä tänne rintoihin, tänne ulospäin. Niin hieroo täältä. Okei. Niin tää on yksi tosi hyvä tätä juttu. Mä en ja mä oon ihmetellyt monia hierojia, ketkä hieroo niskahartiat auki, niin ne hieroo vaan takapuolta. Tai siis niinku... niin mä oon huomannut kans se joo. Elikkä et harvoin niistä hartioita hieroo. niin. Kokonaisvaltainen jalkapohjakin kyllä, kun joo hieroo, niin se vaikuttaa jo tonne pääkoppaan. Mut joo, siis tää on tosi tärkeä juttu, että elikkä rintalastasta täältä näitä lihaksia, niin se oikeesti avaa täältä hartiapuolelta. Joo. Ja sitten on yksi juttu, niin miten niin lonkan koukistajaa pitäisi saada täältä venytettyä. Se lonkan koukistaja on siellä lonkassa piilossa. Niin. Elikkä tämä, mikä koukistaa tätä meidän jalkaa, niin nyt jos me ajatellaan, niin me ollaan päivän mittaan, sanotaanko näin, että
aamulla aamupalalle, niin meillä on aina jalka näin. Mm. Sitten me monet menee autolla tai bussilla tai jollain julkisella niin, töihin, niin jalka on koukussa joo. taas. Työpaikalla se on koukussa. Sitten sä menet kotiin ja sä teet jotain ruokaa, sä syöt. Mm. Sä yleensä istut, kun sä syöt. Niin. Ja sitten on vielä nämä TVn kattomiset ja läppärillä ja mitä kaikkea onkaan, niin sulla on jalka taas näin. Ja sitten monet nukkuu sikiöasennossa, niin se on niin. vielä yölläkin noin. Aivan, koko ajan koukussa. Eli ei ihme, että sitten meillä alkaa mennä niin, että meidän lantio keikahtaa tänne väärään asentoon, koska nämä kiristää. Ja sitten kun se on väärässä asennossa, niin meidän selkäranka lähtee vääristyy väärään asentoon. Ja silloin alkaa niinku ihan kokonaisvaltainen huono olo. Eli silloin sulla tulee kipeäksi täältä ja sun niska keikahtaa vähän eteen ja hartiat eteen. Ja se vie niinku kokonaan sen kropan. Check, niin. Checklista on taas pitkä. Ja nyt lähdetään vaan katsoa vielä se, että miten tää lonkan koukistaja. Sitä monet venyttää väärin. Eli niin, että kun laittaa jalkaa taakse, niin sitten keikautetaan taas tämä lantio tänne eteen. Meidän pitäisi saada se lantio nimenomaan niin, että viedään sitä häntäluuta haarojen väliin. Häntä alas. Joo. Entäs ja alas? Sitten me viedään jalka tänne taakse. Joo. Mä en tiedä näkyykö tää tonne. Mutta jalka taakse. Ja sitten pidetään se lantio koko ajan niin, että se häntäluu on oikeasti siellä haarojen välissä. Ja sitten pientä tämmöistä liikettä, että sä venytät eteenpäin, niin että sä tunnet sen venytyksen täällä. Joo. Eli ei näitä, että jalka otetaan kiinni ja sitten sä lähdet näin ai vetämään taakse ja sitten sun taas se, tosiaan se lantio keikahtaa niin kuin väärään asentoon. Joo. Koska meidän pitäisi opettaa meidän lantio niin, että ihan sama mitä me tehdään, kun me venytellään tai pumpataan niin kuin näitä faskioita, niin meidän lantion pitäisi ja selkärangan ja niin kuin ryhdin olla aina hyvässä asennossa ja sitten tehdä niitä liikkeitä. Eli me opetettaisiin meidän kehoa aina, että ihan sama mitä me tehdään, niin meidän vartalo pysyy niin kuin selkäranka oikeassa asennossa. Mm. Nämä on niitä juttuja, mitkä on just sellaisia, mitä me monesti lähdetään niin kuin opettelemaan asiakkaan kanssa. Ja, niin. ja yksi on myös sellainen, että mä lähden laittamaan niin puolierot ihmisiltä kuntoon. Eli monesti katsotaan se, että on kireyksiä. On, niin. on toisella puolella kireyttä, toisella puolella löysyyttä. Kummalla puolella on sit voimaa enemmän, kummalla ei, niin me lähdetään tekemään just sellainen ohjelma. Joo. Ja yleensä aina se liikkuvuus ensiksi. Niin. Aina. Eli jos on kroppa on vinoutunut ja mielikin on vinoutunut. No, sekin voi. Se voi mennä niinkin, joo. Joo, mutta se on ihan hyviä vinkkejä, että tuommoiset kun ottaa tavaksi siinä työn lomassa, niin varmasti on apua, jos tekee vaikka muutamankin kerran päivässä, lähtee vaikka siitä. Kyllä, se on just näin. Ja yksi mitä mä suosittelen kanssa, että jos alkaa olemaan semmoinen ihan nuutunut, sä tiedät varmaan itse, millaista on just silleen, että alkaa olla se aivosumu ja sä oot ollut siellä läppäri eessä tai tietokoneen eessä ja sitten alkaa olla ihan silleen, että ei mikään, että ihan sama mitä tuolla tapahtuisi, niin ei enää mikään, sä et niin kuin, ajatus on seis. Niin. Niin silloin mä suosittelen sitä, että toki noi avaavat liikkeet, mutta yksi on ihan tää kehon kuiva harjaus. Eli sä hinkkaat faskiat. Joo, liikkeelle. Liikkeelle, eli sä saat sinne nestekierron. Se perustuu ihan siihen lymfakiertoon. Joo. Ja kun sä sen teet, että sä aloitat vaikka ihan jalkapohjat, sit sä etenet ylöspäin ja sitten käsistä, että aina tänne vähän kainaloita kohti. Joo. Kannattaako tuota sitten tehdä, jos sä oot julkisessa liikenteessä, että sä oot bussissa justiinsa ja mä oon tehnyt sitä silleenkin, että mä nyt oon ehkä vähän rohkeampi tyyppi, mutta, niin. mutta ja kuntosalilla esimerkiksi niin kuin ihmiset joskus vähän katsoo, että hei, että joo, mutta et nyt kun mä oon asiakkaita opettanut tohon, niin ne oikeasti tekee ensiksi, ennen kuin ne lähtee koko niin kuin treeniinsä tekemään, niin kyllä ne vaan kuule tekee sen hinkkauksen, että ei ne aremmatkaan enää välitä, vaikka joku kattoo. Niin, niin no. Koska ne on huomannut, että se toimii. Niin, ja kyllähän omassa vaikka toimistossa, niin pitäähän siellä niin kotonaan saada olla, että ilman muuta. Kyllä. Niin, mutta nyt kaikki vaan niin ruuhkajuna ja bussiin hinkkaamaan. Just näin, ja sitten just jos bussipysäkillä seisot, niin miksi sä seisot paikallaan? Sä voisit hypätä siihen bussin sinne, jos se on katos vaikka, niin vähän roikkua siinä. Ja. Niin, aivan. Se olisikin muuten tosi hauskaa, kun tuommoinen tulisi muotiin ilmiöksi, että kaikki roikkuisi jossain ja hinkkaisi, että tekisi semmoisia kaiken näköisiä. Niin, se olisi tosi hauskaa. Niin, yritän olla edelläkävijä, kato, että no hei, joo. Rohkaiskaa vaan, niin kohta kaikki tekee. Aivan. Tehdään tästä massaliike. Joo. Kaikki ketkuttaa. Joo, tai konttaa. Joo, että ainoa pitää olla vaan tarkkana siinä, että hinkkaa niitä omia sääriään, että ei lähde sitä naapurin säärtä. Niinpä. Niin, sellaisessa mittakaavassa. Niin Joo, mutta ihan mahtavaa. Me saatiin aika paljon erilaisia vinkkejä, että miten me saadaan pidettyä meidän hyvinvoinnista, niin ehkä pieninkin teoin.
teon joo, huolta. Todella. Joo, todella. Tämä on yksi vielä semmoinen, että aamuthan on ihmisille kauhean tärkeitä. Mm. Niin mikä sulla on semmoinen niin kuin maailman paras aamu? Miten sä toteutat, jos sulla on kaikki niin kuin se aika ja mahdollisuus? Niin miten elikkä mun oma niin, henkilökohtainen. Niin semmoinen paras sun hyvinvoinnin kannalta, niin ihan ykkösaamu. Joo, no mun ykkösaamu on se, että minkä mä itse asiassa toteutan aika useinkin, melkeinpä joka aamu, niin on se, että kun mä nousen ylös, niin sitten mä teen tämän puhdistustoimenpiteen, eli käyn pesulla ja pesen hampaat ja näin. Sitten mä laitan smoothien, noit chian siemenet tonne smoothien likoamaan. Mm. Ja sitten mä teen nää aamu tämmösen herättelyn, eli mä teen sen kuivaharjauksen. Okay, yeah. Ja sitten riippuu just siitä ajasta, niin mä teen pienen joogan. Ja sen jälkeen mä meditoin. Elikkä mulla on semmoinen noin puoli tuntia viiva tunti on aamulla. Mä herään sen takia aikaisemmin, että mä kerkeen saada itteni niin kuin vireäksi ja siihen hyvään action-kuntoon, että tiedätkö, että on niin kuin hyvä mieli ja hyvä olo. Niin. Ja sit kun mä oon meditoinut, niin sitten mä juon sen, teen sen smoothien loppuun ja sit mä juon sen ja sit mä lähden sinne peruspäivän askareisiin. Ihan niin. Mut jos joku noista jää pois, niin sitten se on se jooga, eli mä sitten yleensä kuitenkin teen sen meditoinnin, koska joo, se on mulle tosi tärkeä. Ja se meditointi ei tarkoita sitä, että mä istun niinku ristiistunnassa ja sanon pelkkää omma. Toki sekin on ihan hyvä juttu ja pitkälle meditoijat tietää kyllä, mikä fiilis siitäkin tulee, mutta ihan meditointi voi käsittää pelkästään sitä, että sä keskityt vaan esimerkiksi sun kehoon ja sitten hengittämiseen. Ja erilaiset hengitysharjoitukset on tosi hyviä. Et on erilaisia, on energisoivia hengitysharjoituksia ja sitten on tällaisia rauhoittavia, että esimerkiksi stressitilassa, niin mä suosittelen aina niin kun tekee semmoisen rauhoittavan hengityksen. Eli pitkät uloshengitykset, se käsittää vaan sitä, että sä keskityt hengittämiseen ja annat sen aivojuoksun niin kun tulla sinne kehoon ja hengitykseen. Ja sitten sä hengität nenän kautta rauhallisesti ja sä voit vaikka hokea mielessä sen sisään, ulos. Ja niin pitkälle, että se tuntuu hyvältä, että ei kannata pakottaa tietenkään mitään liian pitkiä. Niin. Treenin kanssa se sitten pitenee. Kyllä. Et niinkin yksinkertainen asia, että muistetaan kaikki hengittää. Mä aina sanon just, että ensiksi aloitetaan tästä hengittämistä. Muista hengittää. Niin. Mulla, kun mä oon kuullut, että mä oon jotenkin semmoinen vähän väkkärä, niin mulla, mä kanssa kuulen koko ajan, hengitä, keskity. Joo. Mä sanon sitä kyllä itsellenikin. Joo, mutta aivan mahtavaa. Kiitos Riikka Lahtinen ja kiva, että sä oot täällä Fuengirolassa, niin me saadaan täällä paikan päällä nyt kokonaisvaltaista hyvinvointia. Joo, kiitos tästä. Kiitos oikein paljon. Hyvää joulun odotusta kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Hyvää joulua, joo. Moi. Moi.